Me ajateltiin tehdä tämä julkkari vähän eri tavalla kuin yleensä tehdään. Eli yleensä on tapana, että kirjan kirjoittaja puhuu tosi pitkään ja esittää tosi pitkään niitä ajatuksia, että mitä siinä kirjassa on. Ja meille sattui niin hyvä tuuri, että me saatiin tänne niin törkeen hyvät vieraat, että me ajateltiin, että annetaan niille mieluummin vähän enemmän aikaa. Jos te haluatte niitä mun ajatuksia lukea, niin lukekaa se kirjasta, mutta mulle annettiin kymmenen minuuttia. Ja tota, ne, jotka olette kuunnellut, mä joskus tiedätte, että mä oon tosi nopea, mutta kymmenen minuuttia on silti aika vähän. Joten mun piti vähän miettiä. Ja mä mietin, että jos mulla on kymmenen minuuttia, niin mikä on sellainen asia, minkä mä poimin sieltä kirjasta, minkä te muistatte. Ja tota, me palataan tähän kysymykseen tuossa lopussa. Mutta ennen sitä, mitä rytmihäiriö on, kysytään multa, mitä mä tarkoitan sillä? Mitä me tarkoitetaan sillä? Me tarkoitetaan sillä sitä, että ulkoinen muutosnopeus on nopeampaa kuin mitä meidän organisaatioiden sisällä on. Ja oikeastaan itse asiassa, me ollaan rehellisiä, se on vähän liian nopeata meille itsellemmekin. Meidän pitäisi olla koko ajan yhtä aikaa livenä. Juuri sanoin, kun tässä tuli näitä vieraita, että mä olin koko ajan mun Twitterissä. Ja sitten Risto sanoi, että moi Kirsi. Sitten sä tulet sieltä Twitterissä, ai niin ihmisiä. Ja, ja, ja tota, me ollaan tosi semmoisessa nopeassa hektisessä rytmissä, missä meidän pitäisi koko ajan olla jotain mieltä jostain. Jos me ennen vanhaa me luettiin Helsingin Sanomia tosi rauhallisesti sunnuntajaamuna ja mietittiin, että mitä tämä asia tarkoittaa meidän elämässä, ehkä Suomea ja muuta. Niin tällä hetkellä me luetaan se jostain tabletista ja me ollaan vääjäämättä heti jo itse asiassa siinä maailmassa, missä meiltä odotetaan jotain kannanottoa. Ja se on tosi raskasta. No sitten jos puhutaan ihan yrityksistä, niin yrityksillä on vähän semmoinen tapa ajatella, että, että me hallitaan tätä meidän mainetta ja kaikki on itse asiassa ihan hyvin ja me ollaan kontrollissa. Ja itse asiassa me ei olla. Me ei koskaan olla kontrollissa, varsinkaan silloin, kun me luullaan, että me ollaan. Palataan siihen siinä pandakysymyksessä vielä uudelleen. No mitä muutos tarkoittaa? Muutos tarkoittaa sitä, että asiat tapahtuu läpinäkyvästi, ne tapahtuu nopeasti ja auktoriteetit on murtuneet. Jos meillä on jotain asiaa yritykselle, niin me sanotaan se tosi läpinäkyvästi ja äänekkäästi heti. Tässä on tältä viikolta esimerkki ja vakuutusyhtiö IF joutui tilanteeseen, missä heidän omille Facebook-sivuille laitetaan tämmöisiä niin kommentteja, mitkä ei ole heille itselleen suosiollisia. Tässä sattui sellainen ikävä juttu, että IF vastasi kyllä ihan nätisti, mutta selkeästi sillä tavalla, miten oli ajateltu, että pitää etukäteen ajateltu, että miten vastataan. Jolloin ne kopipeistä sitä samaa vastausta kaikille niille, jotka tuolla keskusteli. No se ei ole vuoropuhelua. Iso muutos on se, että myös organisaatioiden pitää kyetä vuoropuheluun. Tässä on Paavi Virkaanastujaiset vähän eri vuodet ja tässä välissä tapahtui se, että meistä kaikista tuli jakelijoita. Me kaikki jaetaan sitä informaatiota, me ei jäädä enää odottamaan, että mitä informaatio me saadaan jostain, vaikkapa mediasta. Me tulkitaan sitä koko ajan itse heti. Me, me lähetetään sitä koko ajan itse heti, me ei jäädä odottamaan. Se ei tarkoita sitä, etteikö medialla olisi rooli, koska media saattaa antaa meille jonkun viitekehyksen siihen sitten ehkä myöhemmin ja koota jotenkin sitä sellaiseksi, että me ymmärretään, mistä on kysymys. Ja median ehkä isoin tehtävä tällä hetkellä, jos multa kysytään, on tehdä asiat meille ymmärrettäviksi. No, kommunikaatiovalta on sitä kautta tullut siis meille kaikille. Media, media ei ole enää sellainen portivartija kuin mitä se on ehkä aikaisemmin ollut, vaan me, me luotetaan omaan kykyyn myös niin kuin tulkita asioita. Ja me luotetaan erityisesti meidän kavereiden kykyyn tulkita asioita. Eli on tämmöinen jokamiehen valta. Ja itse asiassa kommunikaatio on tänä tämän päivän maailmassa ehkä suurinta valtaa, mitä ihminen voi käyttää. Me ollaan kaikki sen kautta vaikuttajia. Me vaikutetaan poliittiseen päätöksentekoon ihan eri tavalla kuin koskaan aikaisemmin. Me ei tyydytä neljän vuoden välein pistämään joku numero siellä lappuun, vaan me kerrotaan muuten koko ajan aktiivisesti, mitä mieltä me ollaan, ja me vaikutetaan päätöksiin. Jos te muistatte Guggenheimin ensimmäisen kerran, nyt yritetään toista kertaa, henkilökohtaisesti toivon, että Guggenheim tulee, mutta ensimmäisen kerran yritystä Suomeen, niin se tapahtuu tosi tämmöisellä perinteisellä lobbaamistyylillä. Ja siinä kävi niin, että siitä tuli epäsuosittu hanke ja poliitikot hylkäsi sen sen takia, että ihmiset olivat sitä mieltä, että se on epäsuosittu hanke. Kommunikaatiovalla voi ottaa. Tämä on esimerkki eiliseltä. Jos saat kirjailija ja voitat Finlandia-palkinnon, niin sulla on iso tarve puhua sun kirjasta tietenkin ja sun kirjailijuudesta ja kuinka kirjailijoilla on tosi ahdistava huono olla ja kuinka ne tarttis enemmän apurahoja ja kaikkea muuta. Hän päätti käyttää tilan toisen. Kommunikaatiovalla voi myös yritys anastaa. Se voi anastaa kokonaisen keskustelun itse, itse, itsellensä. Mä luulen, että me puhutaan siitä vielä tänään enemmän. Ja Yritys tarvitsee huomiota. Jos yritys ei saa huomiota, niin silloin vähän niin kuin älä osta mitään päivät joka ikinen päivä. Ja semmoinen yritys ei hirveän kauan varmaankaan selviä. Tässä on esimerkkejä huomiosta ja, ja sitä voi ottaa tosi eri, ta, eri tavoilla. Sitä voi tarttua johonkin hauskaa juttuun ja tehdä vähän niin kuin, ei sen tarvitse olla iso vaikuttavuus, mutta se on niin kuin, hauskaa keskustelua osallistua siihen. Tai sitten voi valita niin kuin pelastusarmea, joka tarttuu sellaiseen keskusteluun, missä kaikki muut hauskuuttivat, niin tosi vakavalla tavalla. 15 miljoonaa tavoitti toi viesti, missä puhuttiin naisiin kohdistuvasta väkivallasta, joka siitä tarttui olemassa olevaan keskustelua. Kannattaako tarttua? Ehkä kannattaa. Lidl on hyvä esimerkki siitä. 2013 Tukholmassa avattiin kolmeksi viikoksi pop-up Kahden Michelin tähden kokki täynnä heti. Ja, ja tota, kaksi päivää ennen kuin se sulki, niin kerrottiin, että tämän takana on Lidl. No mitä tapahtui? Ruotsalaiset hämmästyivät, mutta he teki myös jotain muuta. He huomasivat, että okei, Lidlistä niin tehdyllä, tehdyllä, raaka-aineista tehdyllä ruoalla, sitä voi, siitä voi saada tosi hyvää. Eli se vaikuttaa oikeasti myös bisnekseen. Kannattaa hakea huomiota. Ja tässä ehkä mä päädyn siihen, missä pistä puhuin, että mikä musta on journalismin isoin tehtävä. Tehdä maailma ymmärrettäväksi. Kun Pariisin terrori tuli, niin, niin, suurin osa medioista, jos katsoo etusivuja, oli hyvin väkivaltapainotteisia etusivuja. Joka itse asiassa, jos me mietitään, että mikä vaikutus me halutaan tehdä ihmisiin. Aamulehti ajatteli toisin. Sä ajattelet, että ihmisillä voi olla tarve siihen, ettei lisätä sitä vihaa sillä väkivaltakuvalla, vaan, vaan lisätään ymmärrettävyyttä tähän maailmaan. Ja sillä tehdään vaikuttavuutta. No sitten palataan tähän panda-asiaan, koska te olette kuitenkin miettinyt sitä koko ajan, että te ette ole kuunnellut näitä muita asioita. No pandan lisääntymisessä on kolme asiaa, mitkä on vähän haastavia. Ensimmäiset on häkkiolosuhteet. Toinen on se, että et itse asiassa panda, vaikka on todella suurikokoinen eläin, niin urospandalla on tosi pikkuruinen elin. Ja sitten vielä, että jotta se ei olisi tässä vielä kaikki, niin se ei oikein osaa käyttää sitä. No miten tämä liittyy sitten maineettomiin yrityksiin? No sillä tavalla, että... Kun meillä on yritys, niin se on vähän siellä niin häkkiolosuhteissa ja se pyrkii suojelemaan siellä maineenhallinnalla sitä omaa, niin kuin, omaa kontrollia. Ja ajattelen, että nyt me ollaan kontrollissa, me hallitaan tätä meidän mainetta ja kaikki hyvin, kun mitään ei kuulu. No sitten silloin todennäköisesti omaan kokoonsa nähden valtavan liian pienet resurssit niin kuin kasvattaa kommunikaatiokyvykkyyttä. Kasvattaa sitä, millä itse asiassa se menestys tehdään. Se ei tartu aktiivisesti asioihin, se ei aktiivisesti hae huomiota, se ei tartu mahdollisuuksiin, se ei tavallaan tee mitään, koska se ajattelee, että a, on ei resursseja ja b, se on vähän pelottavaakin. Ja, ja kolmas on tietysti se, että kun se ei ole kasvattanut sitä kommunikaatiokyvykkyyttä, mitä tässä maailmassa tarvitaan, niin se sohii sitten vähän sinne tänne. Ja se on hankalaa, koska se tarkoittaa sitä, että viime kädessä se yritys kuolee. Pandalla on edes se hyvä asia, että se on vähän söpö. Yrityksiin me ei edes lähtökohtaisesti luoteta, joten yritysten pitäisi vielä tehdä vähän enemmän. Mä en puhu tässä enempää, vaan mä annan meidän keskustelijoille ja Eevalle ja Tuomakselle tästä lähin tota, tämän areenan. Ja toivon tosi reipasta keskustelua niin näistä asioista kuin kaikesta muustakin kommunikaatioon liittyvästä. Kiitos.